Tykkään mä ahmia ruokaa. Ihan sama mitä kunhan tulee vaan. Kuiva lihaa taikka silakkaa. Kunhan ompi jotakin herkkua. Kaiken tahdon ahtaa. Vatsani alkaa kasvaa. Naksut, naksut, naksut tuli kuppiin. Mikäs on tämmöinen laite? Iso muovitorni ompi kupin päällä. On papanoita ruskeita ihan täynnä. Aina tulee lisää kun niitä jäytää. Nyt näytän syönnin tahdin. Koko tornin tyhjäks ahmiin. Naksut, naksut, naksut tuli kuppiin. Maha on melkoinen pallo. Kohta alkaa maavara loppua. Mut vielä sinne ruokaa taitaa mahtua. Eiköhän vedetä taas kunnolla. Kun kuivia nappeja niittää. Toivon että vettä riittää. Naksut, naksut, naksut tuli kuppiin. Joku on poistanut tornin. Pitääkö mun kohta nälkään kuolla? Ei tyhjällä mahalla oo hyvä olla. Tässä meinaa kohta hajota polla. Kyllä mä keinot keksin. Tyhjennän roskiksenkin. Naksut, naksut,